Christianity just is not based on truth. The reality is, Jesus was the solar deity of the Gnostic Christian sect. And like all other pagan gods, he was a mythical figure. There are very high odds that the figure known as Jesus did not even exist. Älä huoli. Sä oot kohannut nyt vertaises. Mun on kuule pakko päästä juttelemaan. Okei. Okay. Voit sä opettaa tuon mulle? Eikä... Noitus on syntiä. Tää? Ei mitään. Minä en kestä enää. Niin mitä? Tiedätkö, minä en vaan kestä enää. Nää on tuhansia vuosia, tuhansia. Teen nyt tätä mun omaa juttua. Minä oon Horus. Originelli Horus. Egypti, yksi vanhimmista jumalista, taivaan herra. Ja ne idiootit kehtaa sanoa, että minä onko samanlainen kuin tuo Jeesus. Voi! Minä en niinku käsitä mitään tämä niinku... Ja sitten minä... No niin, hei, rauhoitutaas nyt. Älä sinäkin kuule minulle, älä, voi! Ole hyvä, kerro vaan, miltä susta tuntuu. Minä kerron. Ne idiootit. Ja sitten ne. Ja vielä. Eli jos ymmärsin oikein, niin sua harmittaa se, että jotkut väittää, että sinä ja Jeesus ootte niinku ihan samanlaisia, vaikka oikeasti sulla on selvästikin sun ihan oma juttus ja Jeesuksella on hänen oma juttusa ja te ette ole niinku oikeasti yhtään samanlaisia. Joo, kyllä. Ketkä niin väittää? No ne idiotit tuolla. Tietokoneessa? Ei kun siellä taikamaailmassa. Internetissä? Niin! Joo! Joo, mä taisinkin just kahtoa jotain tommosta tosta. Sä tait viitata just tähän Zeitgeist-elokuvaan ja kaikki muihin Jeesus-myytikoihin, jotka niinku väittää tosissaan, että Jeesus oli pelkkää kopiota antiikin taruista ja myyteistä. Esimerkiksi sinusta hyvä Horus. Joo! Niin Jeesus-myyttiteorian kannattaja. Niitten täytyy olla kyllä tyhmimpiä ihmisiä, mitä mä oon koskaan nähnyt. Ja uskokko mä sanon, että Egyptissä mä näin aika tyhmiä ihmisiä. Jos päänsärkyyn lääke on se, että porataan reikä kalloon, niin se on aika tyhmää. Aika tyhmää. Aamen. Niinku, musta tuntuu, että ne ei välitä niinku yhtään mun tunteista. Että on mullakin tunteet. Miksi ne ajattelee, että ne vois keksiä musta ihan mitä tahansa? Vaan sen takia, että voitais näyttää Jeesuksen kanssa samalta. Mä ymmärrän sen. Että ne haluaa mollata Jeesusta sillä, että ne näyttäisi, että Jeesus on mukavaa kopiota minusta tai muista, mutta miksi niiden pitää tehdä se mun tunteiden kustannuksella? Miksi? On mullakin tunteet. Se on törkeetä. Törkeetä. Mä oon Horus. En mikään Jeesuksen edeltäjä tai esikuva. Mitä ne tarkalleen sanoo susta? No ekanakin ne väittää, että mä olisin syntynyt mukaan neitseestä. Neitseestä! No en todellakaan oo. Mun äiti oli Isis. Mun isi? Ei ku Isis. Sun Isis? Ei ku sen nimi on Isis. Aa. Ja mun isä on Osiris. Ja ne todellakin teki sen, mitä pitää tehdä, kun saa lapsia. Niin siinä on kahta kysymystä. Ja sitten väittää vielä, että mun synttärit olis mukaan 25.12.
En minä itsekään edes tiedä, minun mun synttärit on. Joskus talvella se on. Mut ei todellakaan mikään tarkka päivä 25.12. Et mistä ne keksii näitä? Mitä muuta? No niiden mukaan mun syntymä ennusti tähti idässä. Ja että sit kun mä olisin syntynyt, niin mun luona olisi vierailu 3 viisasta miestä. No eikä ennustanut, eikä vierailu. Ja tässä niin kun mun mielestä näkyy ihan tarkalleen näiden idioottien osaamattomuus historian tutkimuksessa. Koska onko ne edes lukenut Raamattua? Eihän siellä missään edes sanota, että Jeesuksen luona olisi käynyt 3 viisasta miestä. Niitä lahjoja oli 3. Tietäjiä oli kuin ties kuinka monta. Tää on ihan samaa meininkiä, kun porattaisi reikä päähän. Niin, ja sitten ne väittää, että mulla olisi ollut maanpäällinen isä nimeltä Sem, joka kääntyy yllätys yllätys Joosefiksi. No eikä ollut. Voi hyvänen, Sem on Egyptin maan jumala. Eikä sillä ole mitään tekemistä Joosef-sanan kanssa. Mistä ne keksii oikeesti näitä? Niin, ja sitten vielä sanoo, että mä olisin saanut kasteen. Kasteen! Semmoiselta kuin Anu, kastaja. Ei semmoista koko henkilöä ollut koko Egyptin historiassa. Ei missään mainita semmoista, että mä olisin saanut semmoiselta kasteen. Mutta oliko sulla 12 opetuslasta? 4! Mutta mä kuulin, että sä olisit kuitenkin pitänyt vuorisaarnan. Myös. No en todellakaan pitänyt. No, mutta entä se, kun ne myytikot väittää ihan tosissaan kiven kovaa, että sut olisi ristiin naulittu ja että olisit noussut kuolleista? No arvaa! Et? No en! Mulla ei ole mitään tekemistä minkä hito ristin kanssa. Saati ylösnousemuksen. Varsinkaan semmosen, mitä sillä sanalla juutalaiset ja kristityt tarkoittaa. Fui hyvänen aika! No onkos niissä väitteissä mitään, mikä olisi totta? No ei! No ehkä yksi. Myös mä oon tehnyt ihmeitä. Mut come on, kukapa ei ois tehnyt ihmeitä? Hyvänen aika! Ei se ole mikään peruste. Se on ihan liian yleinen peruste sanoa, että joku olisi jonkun kopio. Lähti, että oltais samanlaisia. Niinku, musta tuntuu niin pahalta, että vain haukkuakseen Jeesusta he on niinku keksinyt musta valheita. Ei pelkästään vääristellyt asioita, vaan keksinyt puhtaita valheita minusta. Mua on hyväks käytetty. Voisin varmaan poliisille soittaa. Mä totisesti tiedän, miltä nykyajan julkiksista tuntuu, kun keltainen lehistö kirjoittelee niistä ihan vääriä faktoja. Kuule, ei hätää. Sä oot ystävien parissa nyt. Ja mä voin vakuuttaa sulle, että suuri osa maailman ihmisistä ja varsinkin lähestulkoon kaikki tutkijat, eli ne, joidenka mielipiteellä tässä asiassa on oikeasti väliä, tietää, että Jeesus ei ole mitään kopiota sinusta. Jeesus on ihan oma juttusa ja sinä olet ihan oma juttusa. Kiitos. Kiitos. Kuule, saanko kysyä, että mistä sä keksit tänne tulla? Zeus kertoi, että täällä saa hyvää sielunhoitoa. Hän oli oikeassa. Ilo auttaa. Jos voisin vielä vaivata sen verran, että mulla olisi myös muutama kaveri, joka tarvitsisi apua. Ne kärsii tästä ihan samasta ongelmasta kuin minä. Ketkä? Ainakin Mithra, Dionysos, Serapis, Attis, Romulus, Zoroaster, Inanna, Chalmoxis, Tammus, Asklepius, Adonis ja Osiris. Ihan Krishna ja Buddha. Niin. Krishna ja Buddha. Että semmoista historian tutkimuksen tasoa. Tykkäämällä ja tilaamalla sä osallistut tukemaan meitä epäjumalia siinä mielessä, että myös meillä on tunteet ja meillä on oikeudet pysyä unikkeina, originelleina. Eikä silleen, että Jeesusta ja minua tai ketä tahansa voi vaan sanoa samanlaisiksi. Että toinen olisi kopiota toisesta. Jeesus ei totisesti ole mikään mun kopio, enkä mä oon mikään hänen edeltäjänsä. Tässä on ihan real deal, kuule. Ei siinä ole kahta kysymystä. Joten tilaa ja tykkää, niin et tue pelkästään meitä, vaan sillä saadaan piettyä Jeesus Jeesuksena ja Horus Horuksena. Aamen.